7, läski 84, paina! Oi! Ota alkuun vaikka pidempää askel. Semmoista ylikorostettua askel, sit sä kuitenkin rupeat sipsuttaa lopun. Mä menen tonne. Mä katson kännykästä aikaa. Tsemppii, nyt on liian löysä. Mennä vaan. Tollas pitää jaksaa koko matkaa kevyeen. Muista hengitellä, älä koomaile nyt. Oi pitkä askel, nyt on liian lyhyttä. Tikka loppuun asti vaan, tsemppii. Täysin, anna mennä, rupee tikkaa, täysin loppuun asti. Jaksaa. Älä luovuttaa, anna mennä. Hei vellihousu, nyt täysin loppuun asti. Hei väsykää, juokse! No. Oliks syvältä vaan niinku tosi syvältä? Tulee liian pitkä leedi, älä jää asuu siihen. Mä tiedän mitä touhu se on, mitä se vaatii ihmiset, niin pitäis vähän niitä rajoja pystyä ylittämään. Tää yhteiskunta on turmio tiellä, että nuoriso on tollasta.